No niin, jotain kaikille ja hauskaa, että on näin paljon kuulijoita tullut, jotka on kiinnostuneita sydämen vajaa toiminnasta. Mä oon Markku Pentikäinen, sisätautilääkäri ja kardiologi, on töissä Meilahden sairaalassa. Työskentelen sydäntutkimusosastolla, vuodeosastolla ja poliklinikalla ja hoitelen etenkin tuommoista vaikeampaa sydämen vajaa toimintaa, lisäksi sepelvaltimotautia. Ja nyt on tämmöinen ihan yleisluento sydämen vajaa toiminnasta ja esitän Anna-Mari Hekkalan tekemiä slaideja. Tässä on tämän luennon pohja, mitä tänään käydään läpi. Eli ihan perusasiat, mitä on sydämen vajaa toiminta ja mikä siihen on syynä. Sitten käydään läpi vajaa toiminnan oireet ja tutkiminen, vajaa toiminnan hoito ja sitten vähän tämmöinen potilasnäkökulma, miten potilas itse voi hoitaa sairauttaan. Ja se, miten me hoidetaan vajaa toimintaa, ei ole sitä, mitä me itse keksitään, vaan tämä meidän hoidot perustuu yleisiin hoitosuosituksiin. Tärkeimmät hoitosuositukset on eurooppalainen sydämen vajaa toiminnan hoitosuositus, joka päivitettiin viime syksynä. Ja lisäksi pohjalla on suomalainen käypä hoitosuositus, joka löytyy tuolta Duodecimin käypä hoito verkkosivustolta. Se on viimeksi täydellisenä tehty vuonna 2017 ja siinä on päivitys menossa, mutta huomaan, että tässäkin luentosarjassa on materiaalia tästä käypä hoitosuosituksesta. Eli lähdetään siitä, että mitä yleensäkin ottaen on sydämen vajaa toiminta. Sydämen vajaa toiminta on tilanne, jossa sydän ei pumppaa tarpeeksi verta elimistöön ja se johtaa siihen, että potilas kokee oireita, huonon suorituskyvyn ja siitä tulee myös sellaisia löydöksiä, joita lääkäri voi todeta. Eli pelkkä sydämen huono toiminta ei ole sydämen vajaa toiminta, vaan se on tämmöinen oireyhtymä, jossa tarvitaan sydänvika, oireet ja löydökset. Ja joku selityshän tälle sydämen huonolle toiminnalle pitää aina olla, joka pitää selvittää, ja taustalla on joku sairaus, mikä pitää tutkia. Tässä on kuvaus tästä sydämen vajaatoiminnan etiologiasta. Yleensäkin länsimaissa noin 2% koko väestöstä sairastaa sydämen vajaatoimintaa, ja ollaan arvioitu, että Suomessa on noin 150 000 sydämen vajaatoimintapotilasta. Tämä on arvio, koska tuommoista tarkkaa rekisteriä meillä ei ole käytössä. Sydämen vajaatoiminta voi puhjeta missä iässä tahansa, mutta se on harvinaista nuorilla, kohtalaisen harvinaista keski-iässä, mutta sitten kun ikää tulee yli 50 vuotta, alkaa tulla sydäninfarkteja, jonka jälkeen tulee sydämen vajaatoimintaa. Ja sydämen vajaatoiminta on yleistä, kun ikä alkaa olla paljon yli 70, yli 80 vuotta, ja silloin yleensä taustalla on pitkäkestoinen verenpainetauti ja sydämen jäykistyminen iän myötä. Mennään sitten vähän tarkastelemaan näitä sydämen rakenteita, joka varmasti on osalle tuttu. Sydämessähän on kaksi kammiota, vasen ja oikea kammio ja kaksi eteistä, vasen ja oikea eteinen. Aina näiden eteisten ja näiden valtimoiden välissä on läpät, josta niin kuin sydämen vajaatoiminnan kannalta on tärkeimmät vasemmalla puolella olevat läpät, hiippaläppä ja aorttaläppä. Ja sitten sydän tarvitsee oman verenkierron ja sydämen verenkierto kulkee sepelvaltimoiden kautta ja sepelvaltimothan lähtee tästä sydämen pinnalta aortasta ja suonittaa sydäntä. Ja toki jos sydämen verenkierto häiriytyy, niin silloin häiriytyy myös sydämen toiminta. Yleensä kun on sydämen vajaatoimintaa, niin se tarkoittaa sydämen vasemman puolen vajaatoimintaa. Ja kun sydämen vasen puoli ei toimi normaalisti tai vasemman puolen läpät ei toimi normaalisesti, niin silloin sydän ei pysty imemään verta keuhkoverenkierrosta, jolloin oireena tulee painontunnetta rinnalla, hengen ahdistusta. Jos vajaatoiminta jatkuu pitkään ja on vaikea, niin yleensä sitten se vajaatoiminta siirtyy myös tuonne sydämen oikealle puolelle.
ja sitten sydämen oikean puolen vajaatoiminnan oireita sitten on matala verenpaine, huono suorituskyky ja nesteiden kertyminen elimistöön. Ja sydän on pumppu siinä kun muutkin pumput, ja pumpussa on yleensä kaksi vaihdetta, on niin sanottu puristusvaihe ja imuvaihe. Ja sydämessä tämä puristusvaihe on nimeltä systole. Ja kun puristus ei toimi, niin puhutaan systolisesta vajaatoiminnasta. Silloin sydänlihas on jotenkin heikentynyt, mikä siinä heikkouden takana, niin usein voi olla sepelvaltimotauti, joko tämmöistä ihan pitkäkestoista hapenpuutetta, tai sitten sydäninfarktin jälkitila, sydämen pintaan on tullut ihan arpi. Ja lisäksi sydänlihassairaudet saattaa tehdä sitä, että se sydänlihas ei jaksa supistua eli puristaa kunnolla. Mutta sydämen vajaatoiminta voi johtua myös siitä, että tämä pumpun imutoiminta ei toimi kunnolla. Silloin puhutaan diastolisesta vajaatoiminnasta. Tärkein syy tälle on verenpainetauti. Verenpainetautihan tekee sitä, että sydän joutuu tekemään työtä, kovaa kuormaa, eli verenpainetta vastaan, ja silloin se sydänlihas paksuuntuu, ja samalla kun se paksuuntuu, niin se jäykistyy. Sydänlihakseen tulee enemmän sitä lihasta, mutta myös sitä sidekudosta, ja silloin kun se on paksu, niin se ei veny kunnolla ja se ei pysty imemään verta. Ja myös tämmöinen imutoiminnan häiriö aiheuttaa ihan samanlaiset sydämen vajaatoiminnan oireet kuin tämä huono supistuminenkin. Sitten puhuttiin, että joku sairaushan siinä pitää olla, että sydän ei toimi normaalisti. Ja tässä on nyt kuva, jossa on lueteltu näitä tärkeimpiä sairauksia, jotka johtaa sydämen vajaatoimintaa. Vasemmalla on nämä kolme tärkeintä sairausta, sepelvaltimotauti, vaikea läppävika ja kohonnut verenpainetauti, ja yleensä nämä kolme sairautta käsittää noin 9% sydämen vajaatoiminnasta. Loput on harvinaisia, mutta niitä me kyllä ihan säännöllisesti tavataan tämmöisissä keskus- ja yliopistosairaaloissa. Tämmöisiä harvinaisempia sairauksia on sydänlihassairaudet eli kardiomyopatiat. Niissä on yleensä joku geneettinen syy, minkä takia sydänlihassolut ei supistu kunnolla. Sydänlihas voi tulehtua ja sen jälkeen toiminta on häiriintynyt. Voi olla tämmöisiä väliaikaisia sydänlihastulehduksia ja myös tämmöisiä pitkäkestoisia vaikeita sydänlihastulehduksia, kuten sarkoidoosi. Sitten meillä on synnynnäisiä sydänvikoja, jotka ehkä on korjattu lapsena kirurgialla, ja kyllähän se sydän toimii kohtalaisesti korjauksen jälkeen, mutta ei välillä sitten kuitenkaan loputtomasti, ja sydämen vajaatoimintaa kehittyy sitten kymmenien vuosien jälkeen. Joko sydämen nopealyöntisyys tai hidaslyöntisyys aiheuttaa sydämen vajaatoimintaa, ja sitä voidaan hoitaa lääkkeillä tai toimenpiteillä. Alkoholi, syöpälääkkeet ja monet muut tämmöiset tekijät voi vaurioittaa sydänlihasta, jonka takia se ei toimi normaalisti. Meillä voi olla tulehduksia sydämessä, jotka voi vaurioittaa muun muassa läppiä. Ne rupeaa vuotamaan ja kehittyy sydämen vajaatoimintaa. Meillä voi olla ongelmia sydämen ympärillä olevassa sydänpussissa, joka saattaa jäykistyä ja kiristää sitä sydäntä, minkä takia sydän ei pysty laajenemaan. Ja sitten harvinaisissa tapauksissa sydämen oikea puoli ei pysty toimimaan kunnolla, jos sillä aiheutetaan liikaa painekuormaa, muun muassa jos tulee mittava keuhkoveritulppa tai sitten se on niin harvinainen sairaus kuin keuhkoveren painetauti. Tässä on sitten lueteltu näitä sydämen vajaatoiminnan oireita. Kuten jo sanoin, että jos sydämen vasen puoli ei toimi kunnolla, veri pakkautuu keuhkoihin ja tulee tätä hengenahdistusta ja pakahduttavaa tunnetta. Jos nestettä on keuhkoissa ja sitä painetta, niin tyypillistä vajaatoiminnassa, että se tunne on vielä vaikeampi, kun potilas menee makuulle sänkyyn. Ja jossain vaiheessa ennen kuin hakeutuu sairaalahoitoon, niin tekee mieli nukkua istualtaan tai pistää sängyn päätyyn jotain koroketta. Sitten jos se
puhutaan näistä sydämen oikean puolen vajaatoiminnan oireista, niin silloin on voimattomuutta, matalaa verenpainetta ja turvotuksia. Turvotus voi olla jotain yleistä pöhöä, yleisimmin alaraaja turpoo alkuun nilkkatasolta, se ehkä leviää sitten polvi- ja reisitasolle, ja osa potilaista sitten kerää nestettä vatsaonteloon, jolloin puhutaan vesivatsasta eli askiitteksestä. Ja vaikka nämä on tyypillisiä sydämen vajaatoiminnan oireita, ne on ehkä yksittäisinä oireita kyllä sellaisia yleisiä oireita, jotka voi johtua jostain muistakin sairauksista. Eli nämä tämmöiset yksittäiset oireet pitää selvittää, mistä on kyse. Hengenahdistus voi tulla keuhkosairauksista, turvotukset voi tulla vaikka laskimoiden veritulpista alaraajossa ja niin eteenpäin. Kaikki ei välttämättä ole sydämen vajaatoimintaa, vaikka sydämen vajaatoiminta tavallinen sairaus onkin. Sitten käydään läpi tätä potilaan tutkimusketjua, mitä tehdään, kun potilas hakeutuu tutkimuksiin tämmöisten sydämen vajaatoiminnan oireiden vuoksi. Ensin toki potilas haastatellaan ja mietitään, onko taustalla tai suvussa sairauksia, jotka altistaa sydämen vajaatoiminnalle. Sitten tutkitaan nämä oireet ja löydökset, onko turvotuksia, kuunnellaan sydän, onko läppä, vikoihin sopivia sivuääniä, turvotuksia, pulleita, laskimoita ja niin eteenpäin. Sitten yleensä kaikilta potilailta pitäisi tutkia sydänfilmi. Sydänfilmi ei suoraan paljasta, että kyseessä on sydämen vajaatoiminta, mutta se on niin päin, että jos potilaalla on sydämen vajaatoiminta, niin sydänfilmi on ani harvoin täysin normaali. Joskus hengenahdistuspotilailla tutkitaan sitten keuhkokuva ja katsotaan, ettei siellä ole jotain keuhkomuutoksia, jotka selittää hengenahdistusta. Sydämen vajaatoimintaa voidaan selvittää verikokeilla. Sydän erittää semmoista hormonia kuin eteispeptidi, kulkee laboratoriotutkimus nimellä BNP tai proBNP. Ja jos tämä peptidipitoisuus on koholla, niin sydämen vajaatoiminta on todennäköistä. Ja toisinpäin, että jos tämä laboratoriokoe on täysin normaali, niin yleensä silloin pitää miettiä jotain muita sairauksia oireiden taustalla kuin sydämen vajaatoiminta. Toki meillä on muitakin ihan perusverikokeita, joita vajaatoimintapotilaalta halutaan tutkia ja selvittää. Sitten on tämä tärkein tutkimus, sydämen ultraäänitutkimus, joka periaatteessa pitäisi mielellään kaikille sydämen vajaatoimintaa sairastaville potilaille tehdä kertaalleen, jossa sitä selvitellään tarkemmin, mistä tämä sydämen vajaatoiminta johtuu. Tässä kuvassa on nyt kuvattu vähän tarkemmin tätä sydämen ultraäänitutkimusta. Tässä oikealla kuvassa on tämmöinen ultraäänilaite, jossa näkyy kuva tästä sydämestä, millä lailla lääkäri sen näkee. Siinä tutkitaan se sydämen koko, miten se supistuu, tutkitaan läpät, avautuuko ne kunnolla, sulkeutuuko ne kunnolla. Sitten jos selvitetään, että johtuuko se sydämen vajaatoiminta tästä huonosta supistumisesta vai huonosta imusta. Ja yleensä siihen sairaskertomukseen kirjataan se, miten sydän supistuu, puhutaan ejektiofraktiosta. Ja se ejektiofraktiohan tarkoittaa, että kuinka suuren osan se tällä supistumisella sylkee ulos tästä sydämen sisältämästä verimäärästä. Ja normaalisti kun sydän toimii, niin puolet siitä sydämen sisältämästä verimäärästä lähtee eteenpäin aorttaan, eli EF on normaalisti yli 50%. Se on lievästi alentunut, kun se on noin 40-50%, se on selvästi alentunut, kun se on alle 40%. Sitten meillä on joukko tutkimuksia, joilla sitten selvitellään näitä sairauksia, mikä sen sydämen vajaatoiminnan on aiheuttanut. Osalle potilaille tehdään sydämen magneettikuvaus. Siinä saadaan hyvin kattava kuva siitä sydämen rakenteista, koosta ja toiminnasta. Ja sitä käytetään etenkin, jos me epäillään sydänlihastulehdosta tai kertymäsairautta sydämessä. Koska sepelvaltimotauti on kovin yleinen vajaatoiminnan taustalla, niin sepelvaltimotautia selvitellään mahdollisesti sydämen varjoainetutkimuksella eli katetrisaatiolla. Se voidaan selvittää nykyisin myös sydämen
tietokonetomografiatutkimuksella tai tämmöisellä rasituskokeella sydämen isotooppitutkimuksella. PET-tutkimuksella eli positronielektroniemissiotomografialla voidaan selvitellä sydänlihastulehduksia. Jos epäillään tulehdusta tai kertymäsairautta, niin me voidaan ottaa ihan näytepaloja sydämestä. Niitä voidaan tämmöisessä katetrisaatiosalissa tehdä läpivalaisussa pienillä pihdeillä. Vajaatoimintapotilaan suorituskykyä voidaan selvittää rasituskokeella tai spiroergometrialla, joka on tämmöinen kattavampi versio yleensä tämmöistä polkupyörärasituskokeesta. Mahdollisia rytmihäiriöitä voidaan selvittää sydänfilmin pitkäaikaisrekisteröinnillä eli Holter-tutkimuksella. Ja sitten osalle potilaalle voidaan tehdä geenitestejä, jos epäillään, että sydänlihassairaus periytyy suvussa. Ja samalla voidaan saada tälle sairaudelle tarkempi nimi. Sitten mennään tähän sydämen vajaatoiminnan hoitoon, jossa oleellista, että tämä hoito ei ole pelkkiä pillereitä, vaan se on kokonaisuus monta eri asiaa. Eli hoidetaan sitä alunperäistä syysairautta, sitten meillä on sydämen vajaatoiminnan peruslääkehoidot, sitten on hyvät elintavat, sitten on mahdollisesti tämmöisiä erikoistoimenpiteitä ja laitteita, mitä voidaan tehdä, ja sitten viimeinen mahdollisuus on sydänsiirto. Aloitetaan tästä lääkehoidosta. Lääkehoito kuuluu kaikille sydämen vajaatoimintapotilaille, ja lääkehoitoa tulee jatkaa, vaikka potilaalla ei enää sydämen vajaatoiminnan oireitakaan olisi. Ja se on vähän niin tietenkin, että mitä vaikeampi sydämen vajaatoiminta, niin sitä enemmän niitä lääkkeitä tarvitaan. Ja lääkehoidon on osoitettu, että ne vähentää potilaan oireita, ne estää sairaalahoitoja ja estää myös sydänkuolemia. Peruslääkehoito, mitä kaikilla potilailla yleensäkin hoidetaan, on AC-estejä ja beta-salpaaja, eli nämä kaksi lääkettä kaikille. Ja ei pelkästään aloiteta näitä lääkkeitä, vaan lääkeainemäärät pitäisi yrittää nostaa mahdollisimman suureksi, mitä potilaan verenpaine ja syketaso sietää. Silloin yleensä se lääkehoito on tehokkaimmillaan. Jos potilaalla on nestekertymiä, tarvitaan nesteenpoistolääkkeitä eli diureetteja. Ja sitten meillä on tässä kolme erilaista lääkeryhmää, jotka parantaa näiden sydämen vajaatoimintapotilaiden ennustetta. Meillä on spironolaktoni, joka on niin sanottu kaliumin säästävä diureetti, joka vaikuttaa hormoni- ja peptidipitoisuuksiin, alentaa verenpainetta ja tehostaa sydämen toimintaa ja vähentää sitä sydämen lihaksen fibrotisoitumista, eli se ei jäykistyisi. Sitten meillä on uutena lääkeryhmänä SGLT2-estäjät, jotka on tuotu markkinoille diabeteslääkkeenä, jotka pikkasen päästää sokeria virtsaan, samalla menee nestettä, ja on todettu, että nämä SGLT2-estäjät vähentää sydämen vajaatoiminnan oireita ja sairaalahoitoja. Ne on oikein hyvin siedettyjäkin. Ja sitten vaikeahoitoisilla potilailla joskus AC-estäjä korvataan tämmöisellä yhdistelmävalmisteella, jossa on angiotensin reseptorisalpaaja ja tämmöinen neprilysiini, jolla lisätään näitä eteispeptidimääriä ja saadaan nestettä poistettua sydämen vajaatoiminta potilaalla. Ja tämä tarkoittaa, että meillä on monta eri vaihtoehtoa ja parhaimmillaan meillä on useita lääkkeitä käytössä. Ja toki se vie myös jonkin verran aikaa, että nämä lääkkeet aloitetaan ja katsotaan, että potilas sietää ja kaikista lääkkeistä pitoisuudet on kunnossa. Näiden peruslääkkeiden lisäksi saatetaan sitten tarvita erikoislääkkeitä. Sydämen vajaatoiminnassa on rytmihäiriö, eteisvärinä melko yleinen, ja jos eteisvärinää todetaan, tarvitaan sitten vertaohentavaa lääkitystä, eli antikoagulanttia. Osalla potilailla on hankalia rytmihäiriöitä, siihen tarvitaan beta-salpaajan lisäksi mahdollisesti jotain muuta lääkettä, esimerkiksi amiodaronia, kodaronen kauppanimeltään, aikaisemmin käytettiin
digoksiinilääkettä sydämen vajaa toimintaan. Nykyisissä on ehkä harvinaisempaa sydämen vajaa toiminnassa, etenkin kun se on hankalampaa, niin useilla potilailla on jonkinnäköistä raudan puutetta, mikä vähentää hemoglobiinipitoisuutta ja heikentää suorituskykyä. Vajaatoiminta potilailla, varsinkin jos on turvotuksia, niin rauta imeytyy huonosti suun kautta, eikä tätä raudan puutetta pystytä helposti tableteilla korvaamaan. Silloin annetaan silloin tällöin suonen sisäinen rautatiputus. Vajaatoiminta potilailla on usein sokeritautia, sitä kannattaa hoitaa, ja osa näistä sokeritaudin hoidoista sopii paremmin sydämen vajaatoimintaan kuin toiset. Siihen kannattaa keskittyä. Osalla potilaalla on masennusta, ja masennusta kannattaa hoitaa hyvin. Silloin potilas on hyvin toimintakykyinen ja saa pitää huolta itsestään. Ja sitten on vielä lisäksi mainittu kihti. Jos sydämen vajaatoiminnan hoidossa tarvitaan nesteenpoistolääkitystä, se altistaa kihdille, ja joskus tarvitaan sitten ihan kihdin estolääkitystä, ettei kohtauksia tulisi. Sitten joskus tarvitaan sitten ihan näitä toimenpiteitä auttamaan tässä sydämen toiminnassa. Tässä on nimetty muutamia. Jos on sepelvaltimotauti, niin sitä voidaan hoitaa ainakin palolaajennuksella, ja jos potilaan yleistila on hyvä, niin voidaan miettiä jopa ohitusleikkausta. Jos meillä on läppävikoja, niin toki ne läppäviat pitäisi korjata, jotta se sydämen toiminta olisi tehokkaampaa. Jos yleistila on hyvä, voidaan miettiä avosydänkirurgiaa, ja myös nykyisin on tämmöisiä kevyempiä vaihtoehtoja avokirurgialle, jos potilas on huonokuntoinen tai iäkäs. Muun muassa aorttaläppäahtaumaa voidaan hoitaa tämmöisellä katetritoimenpiteellä. Nivusten kautta voidaan helposti asentaa aorttaläppä tämmöisenä tavitoimenpiteenä, ja myös hiippaläppän vuotoa voidaan tarvittaessa hoitaa semmoisella niittaamalla se läppä, repsottava läppä keskeltä kiinni. Sitten tässä on mainittu rytmihäiriöt. Eteisvärinä saattaa tarvita ainakin lääkkeitä, jotta sen syketaso on kammiossa rauhallinen. Eteisvärinä voidaan yrittää kääntää normaalia rytmin siirrolla. Ja jos eteisvärinä on kovin oireinen ja toistuu, niin voidaan miettiä tämmöistä katetriablaatiota, jolla voidaan yrittää poistaa tämä eteisvärinä taipumus. Jos on tämmöisiä vakavia kammioperäisiä rytmihäiriöitä, niin silloin voidaan miettiä tämmöisen rytmihäiriötahdistimen, eli sydäniskurin asentamista. Siihenkin voidaan miettiä katetriablaatioita ja lääkehoitoa. Sitten meillä on näitä muita sydämen vajaatoiminnan toimenpiteitä lueteltu tässä. Joskus sydämen vajaatoiminnassa sähkö siellä sydänlihaksessa ei johdu normaalisti, ja sydämen supistuminen on epäsynkronista siten, että yleensä ensin se sydämen kammion väliseinä supistuu ja sitten vasemman puolen seinä supistuu viiveellä. Jos tämmöistä epäsynkroniaa on, niin silloin voidaan asentaa tämmöinen sydämen vajaatoimintatahdistin, joka poikkeaa siitä normaalista sydämen hidaslyöntisyystahdistimesta sillä lailla, että siihen tätä sydämeen pujotetaan normaalin eteis- ja kammiojohtojen lisäksi tämmöinen sydämen vasemman puolen johto sepen laskimua pitkin. Ja jos potilaalla on sitten vielä tuollaisia rytmihäiriötaipumusta, niin tämmöiseen tahdistimeen voidaan sitten yhdistää tämmöinen sydäniskuri, eli tämä tahdistin pystyy sitten hoitamaan vakavia rytmihäiriöitä. Sitten jos toi sydämen vajaatoiminta on erittäin vaikea ja muut konstit on testattu, niin meillä on sitten mahdollisuus asentaa sydämeen ihan tämmöinen sydämen ulkoinen vasemman kammion toimintaa tukeva tukipumppu. Sitä käytetään lyhennettä LVAD, eli Left Ventricular Assist Device.
tämä pumppu asennetaan ihan avosydänkirurgialla tähän sydämen kärkeen, josta se imee verta sieltä sydämestä ja sitten mekaanisesti kuljettaa sen veren ohi sydämen tähän nousevaan aorttaan. Valitettavasti tämmöinen pumppu tarvitsee runsaasti virtaa ja virtajohto pitää tuoda täältä elimistön sisältä navan vierestä ohi ihon läpipinnalle, jossa sitten potilaalla on tämmöinen kontrolleri ja kaksi akkua jatkuvasti mukana. Tämmöisiä pumppuja on asennettu yli 100 kappaletta Suomessa ja niitä on noin 60 tälläkin hetkellä käytössä ja niillä pystytään hoitamaan melko lailla mukavasti tämmöistä vaikeaa sydämen vajaa toimintaa. Osa näistä pumppuhoidetuista potilaista odottaa sydänsietoa ja osalla tämä ratkaisu on ihan elämän loppuvaiheen ratkaisu ja tämmöisiä pumppuhoitoja on meillä pidetty yllä yli 6 vuotta ja maailmalla yli 10 vuotta. Ja sitten, mikä aikaisemmin mainittiin, viimeinen ratkaisu on sydänsiirto. Vaihdetaan koko sydän leikkauksessa. Niitä on tehty yli 600 kappaletta Suomessa ja normaali vuositahti on noin 2-30 vuodessa. Se on iso toimenpide, mikä vaatii paljon selvityksiä, vaatii sen sydän luovuttajan sydän siirron ja pitkän seurannan sydän siirron jälkeen. Se on erittäin hyvää hoitoa, mutta tällä hetkellä tämä toimintaa rajoittaa lähinnä sydän siirteiden huono saatavuus. Sitten mennään tähän, mitä potilas voi tehdä itse. Luonnollisesti tässä hoidossa pitää olla mukana ja ensimmäinen asia on toki toteuttaa sitä lääkehoitoa, mitä lääkäri määrää ja hoitajat ohjaa. Perusasia on terveellinen ruokavalio ja liikunta, joka pitää yllä lihaksistoa ja muutenkin elimistön kuntoa. Tupakointi on haitallista pienessäkin määrässä ja runsas alkoholin käyttö haittaa sydämen toimintaa. Sellaisia asioita, mitä potilas voi sitten tehdä, niin voi seurata itseään, mitata verenpainetta. Sitä verenpainetta ei tarvitse koko ajan mittailla, vaan esimerkiksi pari kertaa viikossa, mutta tärkeää kirjata näitä arvoja myös ylös verenpainetta ja sykettä, jotta sitten hoitajille ja lääkäreille se voidaan kommunikoida, mitkä ne oikeat paineet kotona, ettei potilaista hoideta vastaanottopaineiden mukaan, vaan sen mukaan, mitä ne verenpaine aina kotona on. Vajaatoimintaan liittyy sitä nestekertymää ja painon vaihtelua, jonka takia painon seuranta on tärkeä. Ja sitten jos tulee oireita, niin niihin kannattaa reagoida, eikä odottaa kotona siihen viimeiseen pisteeseen saakka, kun ollaan jo huonossa kunnossa. Sydämen vajaatoiminta ei tarvitse mitään erityisruokavaliota, vaan perus terveellinen ruokavalio, jossa tarvii olla riittävästi energiaa ja proteiinia, jotta vältetään lihaskatoa, mitä esiintyy vaikeassa sydämen vajaatoiminnassa. Ja sydämen vajaatoiminnassa nesteen kertymä on ongelma ja suola aiheuttaa helposti nesteen kertymää elimistössä. Ja jos nesteen kertymätaipumusta on, niin suolan käyttöä tulee rajoittaa. Ja osalle potilaalle pitää asettaa myös ihan nesterajoitus, kuinka paljon nesteitä voi nauttia vuorokaudessa. Liikunta on toki tärkeää siltä, että lihakset pysyy kunnossa. Kun liikkuu, niin lihakset auttaa tässä veren kierrossa, nesteet poistuu paremmin elimistöstä ja lihasharjoittelulla pystytään sitä elämänlaatua ja suorituskykyä parantamaan. Aineenvaihdunta muuttuu terveelliseksi ja yleensä esimerkiksi sokeritaudin hoito helpottuu, kun potilas liikkuu ja saa painoa laskettua. Siihen saa opastusta sydän yhdistyksistä, on hyviä vertaistukiryhmiä, hyvää materiaalia. Sitten tämmöisiä asioita, jotka usein tulee esille, muistetaan kysyä ehkä vasta myöhemmin.
Sauna on toki sallittua, mutta kohtuus kaikessa. Seksiä saa harrastaa ihan voinnin mukaan. Matkustaa voi, jos oireet ei tule kovin herkästi. Lentomatkustamisessa pitää olla riittävän hyvässä kunnossa. Yleensä ajatellaan, että pitäisi pari kerrosta portaita pystyä nousemaan ilman ongelmia, niin silloin yleensä pystyy tekemään turvallisesti matkaa. Luontaistuotteita ei suositella, koska ne ei yleensäkään ei ole todettu, että ne olisi tehokkaita sydämen vajaatoiminnassa, ja osa näistä voi aiheuttaa yllättäviä sivuvaikutuksia, nesteiden kertymistä, häiritä munuaista, ja niillä voi olla yhteisvaikutusta sydämen vajaatoiminnan lääkitysten kanssa. Tässä on kuva tämmöisestä sydämen vajaatoiminta potilaan voinnista, mikä tyypillisesti vaihtelee matkan varrella. Sydämen vajaatoimintaan kuuluu näitä eri syistä tulevia pahenemisvaiheita, jolloin osa potilaista aina päätyy päivystykseen tai jopa sairaala-osastohoitoon. Yleensä vointi on heikko, kun tehdään diagnoosi. Sitten aloitetaan hoidot, elämäntapahoidot, lääkitykset, saadaan vointia paremmaksi. Sitten matkan varrella tulee näitä silloin tällöin pahenemisvaiheita, joita sitten saatetaan korjata tehostetulla lääkityksellä kotona tai vuodeosastolla. Ja usein sitten päästään parempaan tilanteeseen. Jossain vaiheessa tietenkin sitten alkaa elämässä alamäki, kun tilanne on mennyt huonoksi ja sydämen vajaatoiminta heikkenee, ja jossain vaiheessa sitten pitää päättää, että nyt tästä sairaalarallista ei enää ole hyötyä, vaan se koetaan enää raskaaksi. Silloin tässä hoidossa siirrytään enemmän tämmöiseen palliatiiviseen hoitoon, jolloin pyritään antamaan hoitoja, jotka vähentää oireita ja tekee elämän laadusta parempaa elämän loppumetreillä. Tämmöistä palliatiivista hoitoa voidaan toteuttaa kotona, kotisairaalan toimesta ja myös usein terveyskeskusten vuodeosastoilla. Ja sitten kun tilanne muuttuu ja heikkenee, niin siihen kannattaa reagoida eikä jäädä vaan kotona ihmettelemään. Se olisi hyvä, että jokainen potilas tietäisi, mihin ottaa yhteyttä, onko omaa hoitajaa, omaa terveysasemaa. Osa potilaista on sairaalan seurannassa ja sairaalassa saattaa olla sydämen vajaatoimintahoitaja. Jos oireita tulee nopeasti, niin silloin hakeudutaan luonnollisesti päivystykseen. Jos oireet on lievempiä, niin voidaan kysyä neuvoa. Ja näitä sydämen vajaatoiminnan pahentumisjaksoja tulee ja niihin usein on joku syy. Saattaa olla, että lääkkeet on jäänyt käyttämättä tai loppunut, tullut juotua runsaasti nestettä, jossa alkoholi saattaa näytellä roolia. Tulehduskipulääkkeet häiritsee munuaisia ja saattaa aiheuttaa nesteen kertymistä. Infektiot saattaa laukaista sydämen vajaatoiminnan pahenemisen, etenkin keuhkoinfektiot, ja sitten esimerkiksi pitkäkestoinen rytmihäiriö saattaa aiheuttaa tämmöisen pahenemisjakson. Ja tässä loppuyhteenveto tästä luennosta. Sydämen vajaatoiminnan hoitoon käytetään lääkkeitä, toimenpiteitä, koneita, jotka on parantaneet sydämen vajaatoiminnan ennustetta. Potilaat voi paremmin ja pidempään. Hoitoa on pyritty tehostaa sillä, että rakennetaan hoitoketjuja, on terveysasemat, aluesairaalat, keskussairaalat, yliopistosairaalat, joissa niin potilaan pitäisi saumattomasti vaihtaa hoitopaikkaa sen kyseisen hoitotilanteen mukaan. Ja lopuksi sitten vielä rohkaistaan harrastamaan liikuntaa ja seuraamaan verenpainetta. Pitkäkestoinen verenpaine jäykistää sydäntä ja saattaa sitten iäkkäimmällä potilaalla tehdä tätä sydämen vajaatoimintaa. Hyvä verenpaineen hoito ja liikunta ehkäisee tätä ja voidaan välttyä pitkäkestoiselta sydämen vajaatoiminnalta. Tässä on slaidini ja esitykseni ja mielellään otan vastaan nyt sitten kysymyksiä. Kiitos. Joo, kiitos Markku erittäin
selvästä esityksestä tuli kyllä monet asiat hyvin, hyvin esille. Mutta nyt olisi tosiaan kysymysten aika ja jotkut ihmiset on jo laittaneet sinne kysymyksiä. Teitä on tosiaan yli 400 ihmistä, että jos kaikki laitatte kysymykset, niin välttämättä meillä ei tämä ilta riitä siihen vastaamaan, mutta tehdään parhaamme tässä Markun kanssa. Ja tässä nyt olisi ensimmäinen tämmöinen kysymys, kun että tässä on, että saako kuntoilla niin, että hengästyy, voimat menee liikkuessa. Sä osaltaan jo vähän vastasitkin, mutta jos siihen otat vielä vähän kantaa. Kyllä, jos sydämen vajaatoiminta ei vaikeaa ole, niin toki saa hengästyä ja saa kokea itsensä väsyneeksi, mutta semmoista niin kuin erittäin rasittavaa liikuntaa tulee välttää, ja jos sen liikunnan jälkeen kokee itsensä väsyneeksi niin kuin tunteja rasituksen jälkeen tai vielä esimerkiksi seuraavana päivänä, niin silloin tietää, että se rasitus on ollut liikaa, että siitä ei toivu. Tällaiset erittäin voimakkaat, nopeat kuormitukset on haitallisia. Enemmän tällaista rauhallista ja pitkäkestoista liikuntaa suositellaan. Joo, kiitos. Sitten oli kysymystä tuosta tahdistimesta, että auttaako se tahdistin siihen vajaatoimintaan ja milloin sen saa? Että tässä esimerkiksi oli, että ejektiofraktio 35. No niin, toki tahdistin tulee asentaa, jos sydämen syke on liian hidas. Esimerkiksi jos leposyke on alle 50, niin silloin pitää jo ruveta miettimään, että tarvitaanko tahdistin. Jos se on alle 40, niin silloin todennäköisesti tarvitaan tahdistin tai että turvataan se sydämen syke levossa ja rasituksessa. Sitten on erikseen tämä vajaatoimintatahdistin, niin tarvitaanko vajaatoimintatahdistusta, niin siihen tarvitaan se tuommoinen sähkön johtumishäiriö siinä sydämessä, joka todetaan sydänfilmissä. Ja ainoastaan semmoiset, jos sydänfilmissä todetaan hidastunut sähköjohtuminen, niin sellaiset potilaat hyötyy tästä vajaatoimintatahdistuksesta. Eli se ei ole se pelkkä ejektiofraktio, joka kertoo siitä tahdistimen tarpeesta. Joo. No sitten oli myöskin tässä, että milloin sydämen vajaatoiminnassa päädytään sydämen siirtoon? Sydän siirtoon päädytään, jos näillä muilla keinoilla potilaan ennustetta ei pystytä parantamaan. Potilaalla pitää olla vaikeita oireita, ikä pitää olla alle 70 vuotta ja sitten potilaalla ei saa olla mitään sydämen vajaatoiminnan lisäksi mitään muita merkittäviä yleissairauksia. Ei saa olla tiheitä infektioita ja niin eteenpäin. Ja yleistilankin pitäisi olla kuitenkin vielä kohtalainen, että potilas katsotaan, että toipuu tämmöisestä isosta sydänkirurgiasta. Kiitos. Anna tuossa keräilee noita kysymyksiä. Ja sitten olisi tämmöinen, että veljelläni on lihasbiopsiasta todettu myopatia. Olisiko minullakin tarpeen syy vajaatoimintaa selvittämiseksi, sillä kuulun 10% ryhmään? Meillä on siis on lihassairauksia ja sydänlihassairauksia. Ja yleensä jos puhutaan myopatiasta, silloin se tarkoittaa niin kuin lihassairauksia, jotka on muualla kuin sydämessä. Mutta sitten osa näistä lihassairauksista on sekä näissä normaaleissa luurankolihaksissa että sydämessä. Ja sitten on tietenkin osa näistä lihassairauksista on pelkkiä sydänlihassairauksia. Ja toki, jos suvussa on lihassairautta, niin todennäköisyys, että tälläkin potilaalla on toki suurempi kuin normaalilla väestöllä. Mutta toki, jos huomaa, että suorituskyky heikkenee tai on mitään sydämen vajaatoimintaan sopivia löydöksiä, niin tavallista herkemmin sitten kannattaa hakeutua tutkimukseen ja kertoa tämä sukutausta. No sitten, mikä on normaalia kautta epänormaalia painon vaihtelua tässä nestekertymä mielessä?
No se onkin ehkä vaikea kysymys, koska tiedän, että osalla potilaista niin kuin paino vaihtelee ja saattaa tulla tämmöisiä hetkellisiä turvotuksia, jotka sitten vaikka yön aikana niin kuin häviää. Mutta tavallisesti niin kuin, kyllä paino vaihtelee siinä niin kuin parin kilon sisällä siitä niin kuin normaalipainosta. Ja sitten jos yleensä sydämen vajaatoiminnassa, kun nestettä rupeaa kertymään ja paino nousee siitä 3–5 kiloon, niin se ihan varmasti aiheuttaa oireita ja se rupeaa näkymään tuommoisina turvotuksina ja sitä pitää kyllä sitten aktiivisesti ruveta hoitamaan. Kiitos. No entäs sitten semmoinen, kun pahentaako kardioversion vaatinut 15 tunnin aikainen, siis kestänyt eteisvälinen kohtaus kardiomyopatiasta johtuvaan vajaatoimintaa? Pahentaako vajaatoimintaa tämmöinen 15 tunnin eteisvälinen kohtaus? No se riippuu ihan potilaasta. Meillä on, jos sydämen vajaatoiminta on vaikea ja nämä niin kuin resurssit on kovin vähäiset, niin jollain kyllä tuommoinen eteisvärinä, jos varsinkin sen eteisvärinän aikana syke nousee kovin nopeasti, niin potilaat kokee oireita kyllä ihan niin kuin tunneissa. Osalla potilailla, vaikka se rytmi hyppää eteisvärinäksi, niin se syketaso pysyy melko maltillisena, eikä ne ollenkaan itse edes havaitse tätä rytmihäiriötä. Joten se on aivan niin kuin yksilöllistä, miten suuri vaikutus tällä eteisvärinä rytmihäiriöllä on. Ja ehkä näin, että jos se rytmihäiriö sit saadaan käännettyä, niin kyllä se joka tapauksessa tilanne sitten stabiloituu seuraavien päivien aikana, että ei tämmöisellä yksittäisellä 15 tunnin rytmihäiriöllä tarvii olla pidempikestoisia vaikutuksia. Aivan. No sitten kysymys, että jos on sydänsarkoidoosin myötä lievä vajaatoiminta, ejektiofraktio 45, onko odotettavissa, että vajaatoiminta todennäköisesti pahenee jossain vaiheessa? No sydänsarkoidoosi, niin se joskus saadaan sammutettua esimerkiksi kortisonilääkityksellä, jolloin on ajateltu, että se sydämen vajaatoiminta ei välttämättä pahene. Mutta toki me yleensä tarkoitetaan sillä, että se ei pahene niin kuin ehkä 5 tai 10 vuoden aikana. Toki se, että jos jossain vaiheessa elämä on ollut sydämen vajaatoimintaa, niin toki se varmastikin altistaa siihen, että joskus myöhemmällä iällä ehkä tavallista herkemmin sitä sydämen vajaatoimintaa tulee. Mutta kyllä me välillä se sydänsarkoidoosi, vaikka on vakava sairaus, niin välillä se sairaus saadaan ainakin väliaikaisesti sekä vajaatoimintalääkkeellä että sitten sillä sarkoidoosin antiinflammatorisella hoidolla pysäytettyä. No voiko raudanpuute anemia sydämen vajaatoiminta potilailla mitenkään muuten ennaltaehkäistä kautta hoitaa kuin tarvittaessa rautainfuusioiden avulla? No toki se perusehkäisy on, että ruokavaliossa on tuotteita, jotka sisältää rautaa, eli saadaan sitä jatkuvasti päivittäin jonkin verran rautaa sisään. Ja toki tämmöinen niin kuin, rautahan tulee lihaperäistä valmisteista, jos on ihan kasvisruokavaliolla, niin sitten pitää miettiä, että pitääkö ottaa joka tapauksessa jonkinnäköistä rautalihaa tai rautatuotteita, jotta raudan puutetta ei kehity. Liittyykö jalkojen laskimoiden vajaatoiminta sydämen vajaatoimintaan? Ei välttämättä. Se voi olla laskimoiden vajaatoiminta, voi olla itsenäinen sairaus. Potilaalla on suonikohjoja ja ne voi tarvita sitten ehkä hoitoja, tukisukkia tai toimenpiteitä, mutta se voi johtua muista tekijöistä kuin sydämen vajaatoiminnasta. Ei se välttämättä sydämen vajaatoimintaan liity. Joo. No tässä kysytään sitten, että mikä neuvoksi, jos on vajaatoiminta ja sepeovaltimosairaus, mutta statiiniallergia, käytössä vain etsetimibi? No niin, etsetimibi on yksi hoitovaihtoehto siihen ja toki jos on kolesteroliarvot korkeat, niin ruokavalio
oikea ruokavalio on siinä se perusta. Ja jos statiineita ei siedä, niin nykyisin on tämmöisiä pistettäviä kolesterolilääkkeitä. Puhutaan PCSK9 estäjistä, joita yleensä pistetään ihon alle niin kuin 2 viikon välein. Ja ne on erittäin tehokkaita lääkkeitä. Tällä hetkellä ne on vielä hyvin arvokkaita, mutta jos on hyvä syy käyttää niitä, niin niistä saadaan Kela korvaus ja niillä pystytään kolesterolit hoitamaan erittäin tehokkaasti. Mikäs ero on keuhkoahtauman taudin ja sydämen vajaatoiminnan aiheuttamalla hengen ahdistuksella? Siis mistä tietää, että kumpi on? No, potilashan kokee ahdistusta, on se sairaus sydämessä tai keuhkossa, ja potilas itse ei sitä välttämättä pysty tietämään. Toki jos on taustalla tupakointia, niin tupakointi altistaa keuhkoahtauman taudille. Ja toki sydämen vajaatoiminnassa, jos on hengenahdistusta, niin usein on vähän näitä muitakin oireita, saattaa olla niitä turvotuksia, ja sydämen vajaatoiminnan hengenahdistus, niin kuin sanoin, niin se pahenee, kun menee makuulle, yleensä sitten helpottaa, kun on pystyssä, niin se ehkä voi pikkasen auttaa tässä miettimisessä. Mutta yleensä tuossa tarvitaan lääkärin tutkimus ja muun muassa keuhkokuva sitten tilanteen arvioimiseksi. Aivan, eli tutkimuksiin vain, jos hengenahdistusta on. No sitten kysymys verenpaineesta. Verenpaineet ovat hyvin matalat, jopa 87/52. Joskus huimaa. Lääkäri ei ole uskaltanut vähentää lääkkeitä. No niin, sydämen vajaatoiminta lääkkeiden, voisi sanoa, tärkeä vaikutus ja sivuvaikutus on, että ne kaikki laajentaa verisuonia ja ne laskee verenpainetta. Ja kun tarvitaan useampi lääke, niin se verenpaine on usein matala. Ja valitettavasti me ollaan todettu, että näissä tutkimuksissa, että mitä enemmän lääkkeitä käytössä, niin sitä paremmin menee sydämen vajaatoiminnan kannalta. Ja usein sitten se verenpaine on melko matala. Toki verenpaine ei saa olla niin matala, että tulee vaikeita huimausta, kaatumista ja huonoa oloa ja niin eteenpäin. Mutta jos on vaikea vajaatoiminta, niin monet potilaat sietää semmoista 90/50 verenpainetta kohtalaisen hyvin. Ja jos ei ole paha huimausta tai muita oireita, kuten sanoin, niin se ei ole mikään vaarallinen tilanne, vaan semmoista lääkitystä voidaan jatkaa. Aivan. No sitten semmoinen kysymys, että kun kohonnut verenpaine kuitenkin aiheuttaa tätä pitkällä aikavälillä tätä sydämen vajaatoimintaa, niin missä vaiheessa olisi tarpeellista aloittaa verenpaineen lääkitys? Tässä oli yhtenä esimerkkinä oli, että jos verenpaine on yli 130/90. No, verenpainetta hoidetaan niin kuin ihan yleisten hoitosuosituksen mukaan. Jos systolinen paine 130 on aika mukava, 90 on vähän koholla. Tällaisia arvoja pitää seurata, ja toki jos ne on niin kuin toistuvasti korkeita, niin aloitetaan ihan normaalien käytäntöjen mukaan tavallinen verenpainelääkitys. Joo, kiitos. Sitten rasituksen jälkeen alkuun väsymystä, mutta seuraavina päivinä olo on parempi kuin muuten. Onko tällainen tilanne hyvä vai paha merkki? No, ikään se on ihan hyvä. Mä luulen, että ihan terveetkin kokee rasituksen jälkeen väsymistä. Ja yleensäkin, jos heti jo niin kuin myöhemmin illalla ja yöllä ei koe oireita ja seuraavana päivänä on nimenomaan parempi olla kuin edellisenä, niin silloin siitä rasitukset on palautunut, ja yleensä semmoinen rasitus on hyödyllistä ja parantaa kuntoa. Mutta tosiaan niin kuin vaikeasti sairaat saattaa kokea, että rasituksen jälkeen on seuraavana päivänä ei jaksa tehdä mitään, niin silloin sitä rasitusta on liikaa. Onko tukisidoksista hyötyä turvotusten hoidossa? Joo. Jos on alaraajoissa turvottelu taipumusta, niin niitä voidaan hoitaa joko tukisidoksilla tai tukisukilla. Ja kyllä niistä on hyötyä. Ne kannattaa silloin heti, yleensä ne turvotukset tulee päivän mittaan, kun ollaan pystyssä, niin silloin
tämmöisillä potilailla ne tukisukat kannattaa aamulla laittaa jalkaan ennen kuin nousee pystyyn, niin se yleensä parantaa jalkojen verenkiertoa, ja kun sitä nestettä ei pääse sinne jalkoihin siihen ihon alle, niin silloin munuaiset pystyy sitä paremmin poistamaan elimistöstä. Kiitos. Voiko tai saako potilas itse muuttaa nesteenpoistolääkettä painon noustessa, vai pitääkö aina olla yhteydessä lääkäriin tai apteekkiin? Monella potilaalla on tehty tämmöisiä suunnitelmia, että miten sitä nesteenpoistolääkettä käytetään. Että tämä on se teidän yleensä perusannos, ja sitten jos paino nousee esimerkiksi 2 kiloa, niin sitten käytätte ylimääräisen tabletin vaikka 3 päivän ajan ja niin eteenpäin. Mutta yleensä tämmöiset omin päin tehdyt ratkaisut ei ole kovin hyviä, mutta tämmöistä vaihtoehdoista kannattaa sitten puhua lääkärin kanssa yhdessä sitten sopia, että missä määrin niitä lääkkeitä tai lähinnä tätä nesteenpoistolääkettä voi muuttaa ja missä tilanteessa sitten pitää mennä verikokeisiin ja olla yhteydessä terveydenhuoltoon. Kiitos. Pahentaako uniapnea sydämen vajaatoimintaa? Kyllä se pahentaa. On todettu, että uniapnea potilailla sydämen vajaatoiminta on vaikeampaa ja tulee ongelmia. Uniapneassahan yöllä, kun pitäisi levätä ja palautua, niin elimistö joutuu jatkuvasti vähän niin kuin taistelemaan sen kanssa, että saa keuhkoihin tarpeeksi ilmaa ja elimistö ei palaudu. Että kyllä jos on kuorsaustaipumusta ja joku läheinen kertoo, että on hengityskatkoksia, niin se kannattaa helposti tutkia, ettei uniapnea ole, ja sitä kannattaa sitten maskihoidolla hoitaa. Sitten vähän tämmöinen erikoisempi, eli itselläni diagnoosina harvinainen sydämen amyloidoosi, joka löydettiin sydämen hidassykkeisyyden vuoksi, ja olen saanut siihen tahtistimen. Amyloidoosin myötä sydän on paksuntunut ja tullut vaikea-asteinen vajaatoiminta. Onko sellaista tahdistinta, mikä auttaa sekä sydämen hitaaseen sykkeeseen että vaikeaan vajaatoimintaan? Amyloidoosi on tämmöinen harvinainen kertymäsairaus, ja siinä meillä saattaa olla sekä hidassykkeisyyttä että sähkön johtumisen häiriöitä, ja sitä voidaan niin kuin tavallisella niin kuin tahdistimella hoitaa, mutta yleensä amyloidoosin potilas ei hyödy tämmöisestä erityisestä vajaatoimintatahdistimesta. Amyloidoosi tarvitsee omat niin kuin hoitonsa. Kiitos. No, tässä oli sitten kysymys vielä tästä raudan imeytymisestä, että mistä se johtuu, että juuri raudan imeytyminen on sydämen vajaatoiminnassa heikentynyt? No, sitä ei varmaan täysin tiedetä. Ainakin se, että kun vajaatoiminnassa kertyy nesteitä kertyy myös suoleen, joka vähän niin kuin vaikeuttaa varmaan raudan ja varmaan joidenkin muidenkin ravinteiden imeytymistä. Lisäksi kuvataan, että sydämen vajaatoiminnassa elimistössä on ehkä jatkuva semmoinen lieväasteinen tulehdustila, ja sekin saattaa vaikuttaa tähän niin kuin raudan imeytymiseen. Vasen kammio on laajentunut siten, että hiippaläppä vuotaa jonkin verran. Onko vuoto korjattavissa esimerkiksi leikkauksella? Sydämen vajaatoiminnassa on hyvin yleistä, että hiippaläppä vuotaa, kun sydän laajenee, ja tämmöistä lievää ja keskivaikeaa vuotoa, niin sitä ei hoideta toimenpiteillä, vaan lääkehoidolla. Sitten jos tämä hiippaläppävuoto on vaikea, niin sitten meidän pitää miettiä toimenpiteitä. Ja siinä sitten tulee tämä kysymys, että onko potilaan yleistila semmoinen, että se sallii tämmöisen avosydänkirurgian tekemisen. Ja toki jos yleistila on hyvä, niin jossain tapauksessa tehdään ihan avosydänkirurgiaa, ja sitten jossain tapauksessa voidaan miettiä tämmöistä katetritoimenpidettä. Aivan. No sitten semmoinen kysymys, että olen sydämen vajaatoiminta potilas, lääkityksenä on Furesis, mutta niillä nukkuminen ei onnistu, koska pitää juosta useita kertoja vessaan yön aikana. Voiko Furesiksen korvata jollain muulla lääkkeellä? No, jos potilaalla on nestekertymistä, niin
valitettavasti fure voidaan antaa eri nimisiä nesteenpoistolääkkeitä, mutta niillä kaikilla on se sama vaikutus, että ne juoksuttaa vessassa. Miten siihen voi vaikuttaa, niin varmaan jos sitä virtsaamistarvetta on kovin paljon, niin silloin se varmaan se kokonaisnesteiden nauttimismääräkin saattaa olla yläkanttinen, jotta ehkä sitä nesteiden nauttimista pitää pikkasen rajoittaa. Ja sitten jos se ongelma on yölliset vessareissut, niin silloin kannattaa se fureesisannokset ottaa lähinnä aamulla ja mahdollisesti aamulla ja alkuiltapäivästä, jotta sitä fureesista ei oteta illalla. Joo. Kiitos. Me aletaan olla tässä lopussa vielä ihan kysäisen semmoisen kysymyksen, että mitäpä sanot, jos on sydämen vajaatoiminta lääkitys ja sitten olisi tarvetta käyttää esimerkiksi jonkinlaisia luontaistuotteita, niin mitäpä sanot siihen? No, luontaistuote on tämmöinen hyvin laaja käsite ja siihen ei varmaan mitään yleispätevää vastausta voi sanoa, että jos on joku erityistarve luontaistuotteille, niin se asia pitää niin kuin käydä lääkärin kanssa läpi ja miettiä, että onko se tarve niin kuin oikea ja mihin se vaikuttaa ja onko sillä luontaistuotteella sitten yhteisvaikutuksia näiden muiden hoitajien kanssa. Aivan. Eli yhteyttä sitten lääkäriin tai sitten myös apteekista voi sitten myöskin kysäistä. Mutta me aletaan olemaan lopussa ja tässä vaiheessa voisin Markku kiittää sinua. Kiitos, kun pääsit näin lyhyellä varoajalla tänne meille. Pidit erinomaisen luennon